täältä sitten vähän maisemia, kun ollaan poistumassa valon äärestä. Tosiaan tämmöstä vuorta pitkin ylös periaatteessa, että koen sen nyt parhaimmaksi paikaksi, mihin voi sitten laittaa tän mun setin, mitä mä nyt oon tässä pitkään suunnitellut, että minkä päällä mä pidän läppärin ja näin edespäin. En tiedä näkyykö paljon paskaakaan oikeasti, mutta pääasia, että sitten ainakin näkyy sitä gameplaytä. Nähdään pian taas. Jees, nyt löytyi sitten sopiva kohta tästä niin sanotusta vuoresta. Niin asettuu ja pelaa. Kylläpä sitä on hullua meininkiä. Ainakin näin omassa aivokopassani tällä hetkellä yllään niin saatanasti. Mut teidän takia mä tän teen. 10 kons pessu. MK Gamer versus Slenderman. Aloitetaan. Nonni, vittu nyt täällä ollaan. Vitun metässä vuoren huipulla. Pelaa läppäri talvella. Eikö se pelaa Slenderia läppärillä talvella? Selostus saattaa tosiaan olla ehkä hieman sekava. Nyt on kyllä sellainen ympäristö ja kaikki, että voi vähän jännäks mennä. Mut tosiaan mä oon kyllä tosi paljon suunnitellut tätä, niin sen tätä itse pelaamista. Mutta sitä, että miten mä tänne tuun pelaa tätä ja niin edespäin. Että vähänkin mä oon miettinyt sitä etukäteen, että mikä strategia mulla olisi. Mä en tosi tiedä, että onko siellä nyt loppujen lopuksi niin paljon väliä, että mistä mä aloitan. Hetkinen. Ai niin joo, mä melkein meinasin unohtaa, että right-clickistä sammutetaan taskulamppu. Jokin asia, joka ei ollenkaan ollut mielessäni, mutta jees. Nyt alkaa sitten jahti niin sanotusti. Nää äänet kuulostaa vielä miellyttävimmältä, kun on oikeasti ulkona metässä tälleen. Huhhuh. Niin ja mä en tiedä näkyykö mun takana olevaa ympäristöä. Mitä mä tosta kameraohjelmasta kattelin, niin mun naaman pitäisi ainakin näkyä. Ja mä en aio niinku pakolla yrittää voittaa tätä. Mä ajattelen mieluummin niinku mun läppärin varasta, että se ei mitenkään mene rikki tästä. Täällä on onneksi tosi kuivaa ilmaa, eikä saada lunta tai mitään, niin siinä mielessä luonto on jakanut mulle hyvät kortit tällä kertaa, oh my god, sieltähän se heti tulee jo. Mutta niin, siitäkin riippumatta, niin läppärit ei, tai ylipäätänsä tietokoneet ei kannata niinku olla kylmässä liian pitkää aikaa. Koska muuten siinä voi käydä esimerkiksi sillä tavalla. Ja siis tää ei nyt varmasti käy tässä tapauksessa, sillä ei saada lunta tai mitään tai yhtään kosteita. Mutta että keräytyisi sellaista jäätä tai jotain tosi kylmää nestettä koneen sisällä. Ja sitten kun etenkin se jää sulaisi, niin ja sitten niin kuin hajottaisi koneet sisältä päin. Et vähän tämmöisiä juttuja kattelin netistä taas, jossa, joka on ihan hyvä tietää. Mutta se on ainakin hyvä. Läppäreissä, tai no ainakin tässä läppärissä. Mä luulisin, että läppärissä ylipäätään saattaa kestää niinku paremmin kylmyyttä kuin kuumuutta, ja niin, tässä ei vaikuta sitten olevan lappua. Eihän. Ja se on kiva, että mitä kauemmin mulla menee tässä, niin sitä vaikeammaksi tää peli tulee. Vai onks tässä lappua? Musta tuntuu, että mä kiertelen ihan turhan paljon tätä lohkare-systeemiä. Jätetään noi kivekset tohon rauhaan ja mennään seuraavaan mestoon. Eli noi säiliöt, vai mitä liian, ehkä sen takana muuten toi säiliö lajitelman takanahan on se talo. Voitais oikeastaan ensiksi mennä siihen taloon, koska vielä kun mä oon vasta yhden lapun kerännyt, niin tän ei pitäisi vielä niin vaikeeta olla. Vaikkakin, mitä pidempään sä odotat, niin sitä pahemmaksi tää käy. Jos ei gameplay kannalta, niin sitten
sun mentaliteetin kannalta. Ja tota, tässähän tosiaan on 10 tällaista NS-maamerkkiä, mistä aina 8 on lappu. Kuten on tullut todettuakin jossain aikaisemmissa Slender-videoissa. Siis mähän on poistanut oikeastaan varmaan kaikki paitsi ne Slender The Arrival-videot liittyen siihen, että mä jahtaan lappusia Slenderman jahtaamassa meikäläistä. Niin tota, jotkut on kysellytkin siitä, että miksikäs mä näin teen, niin ihan vaan siksi, että en ollut tyytyväinen niihin videoihin jo. Mä en tarkalleen edes muista kaikkia syitä, mutta mua tavallaan vähän kaduttaa, että mä menin poistamaan ne. Tai siis osaa ei, osaa kyllä. Jos lappu ei löydy tästä talosta, niin se meinaa sitä, että kaikissa muissa merkeissä, mitä me ei olla tutkittu vielä, on lappu. Ja se on sinänsä ihan kiva, jos tässä ei ole lappua, koska mä en halua tota häiriä täällä yhtään. Voi olla, että mä oon vaan niinku missannut kans lapun. Se on aika helppoa jopa. Ja mä tarkistan kyllä vielä tämän mestan tästä päin. Mä en oo varmaan oon tutkinut koko taloa. On kyllä kieltämättä erilainen fiilis nyt pelata tätä, kun että mä pelaisin ihan normisti kotona pimeässä huoneessa tai ihan muuten vaan kotona tätä Slenderia. Tunnen olevani osa tätä peliä paljon enemmän nyt. Ja siis tää ei oo vaan mitään tämmöstä hypetystä mun kannalta, vaan katon taakseni, onko siellä, okei. Tässä pelissä ei pidä katsoa taakse ja mä kuitenkin teen sitä. Se on siis pahin virhe, mitä sä voit melkeinpä tehdä. Tässä kai me ei olla vielä käyty, kai. Tai siis minä. Mä oon niin huono oikeasti suunnistaa näissä sokkeloissa taloissa. Onko tuon... Hetkinen! Oh god. Thank god, että tulin tänne. Nyt äkkiä pois tästä talosta. Hyi vittu. Mä niin vihaan tätä taloa. Te, jotka muistatte niitä mun vanhoja Slender-videoita, niin mä niin paljon kirosin tota taloa. Onks siellä ketään? Ei, onneksi ei oo. Se tunne, kun joku ihminen tulisi tästä kävellen ohi ja miettii, että mitäköhän vittua toi äijä tekee. Se olisi jotenkin niin huvittavaa, mutta samaan aikaan aika pelottavaa. Ja en mä nyt välitä randomien ihmisten mielipiteistä enää. Joskus välitin. Ja siis, totta kai mä nyt välitän teidän palautteesta, mutta niinku eri tavalla. Mä olen niin varma, että jossain täällä on niin siellä. Ja nyt alkaakin sitten tää ikävämpi musiikki. Äänet on niin järkyttävän kovalla. Ja siis oikeesti, mä niin pahoittelen, mä en edes tiedä kuinka sekavalta mun selostus on kuulunut. Kuulostanut, mutta varmasti vähän sekavalta edes, koska... Mua ei oo kuumattanut aikoihin pelata kauhupeliä näin. Five Nights at Freddy's oli kova kauhukokemus itsessään, mut se ei vaan vastaa tätä fiilistä, mikä mulla nyt on. Mulla on sellainen tunne, että ihan mikä tahansa voi tulla mistäkin minä hetkenä hyvänsä. Siis niin oikeassa elämässä kuin tässä pelissäkin. Onko mä nyt oon kuvannut? 3 out of 8. Ei, se on ihan 2/5 suoritus tähän asti sanoisin. Mun tavoite siis ei ole läpäistä tätä. Välttämättä siis mä yritän parhaani mukaan läpäistä tämän pelin. Mutta kuten mä sanoin tuossa aikaisemminkin, niin mä ajattelen tämän koneen parasta. Että mä en vaan hajottaisi tätä. Saatan pelata useammin kuin yhden kerran, mutta se sitten tietäisi sitä, että tota, enempää en varmaan pelaisi oikein, koska jos mä pelaisin 3 kertaa tätä yhteensä, ui vittu siellä se on! Niin se tarkoittaa, että mä aika monta minuuttia kuitenkin on putkeen rassannut tätä konetta täällä kylmässä Wildernessissä Matinkylässä Espoossa, jos ollaan tarkkoja. Siellä on pakko olla lappu, mä muuten näen jo ton teksturen. I see you. Ja nyt alkaa tää hirveen kauheen musiikki. Mä oon tyytyväinen, jos mä en tiedä. Voi vittu! Alright. Try again. Yes. Kun toi 5. lappu niinku tuli noin kuin seinä vastaan, vois kai sanoa, niin en saanut edes niinku mahdollisuutta liikkua 6. lapun perään.
niin se on oikeastaan melkeinpä, oikeastaan melkeinpä. Se on ainoa syy, miksi mä jatkan tätä. Varmaankin. Hitto. Mä en tiedä, onko mä nyt näyttänyt kauhean pelokkaalta tai jotain tässä facecamissa, mutta... Vittu. Noniin. Mä pystyn tähän. Ainakin unissani pystyisin tähän. Mä oon kuvitellut, että mä pystyn tähän, joten kai mä myös oikeassa elämässä pystynyt. Ja mun sormet on niin jäässä tällä hetkellä, että te ette tiedäkään. Mä tein tänään omatekoisia hampurilaisia kotona. Pyhät omatekoiset hampurilaiset. Toivon, että rasvaisat pihvinne ja cheddarjuusto, ne auttavat minua selviytymään tässä kylmässä luonnossa. Siis oikeesti helvetti täällä käy nopeasti kylmäksi. Mä en tiedä, että mikä lämpötila on, mutta mun sormet on niin vito jäässä. Tää ei ole yhtään hauskaa. Noniin. Täällä siis ei ole lappua. Miten kiintoisaa. Täällä kyllä pitäisi olla... Yleensä. No, yleensä ei ole sama asia kuin aina, joten voimme lähteä liikkeelle sitten kohti... The House of Haunted Souls and Insane People. Just like MK Gamer in the Woods. Ees kuvitella oikeesti, jos joku spurku tulis nyt yhtäkkiä mun takaa. Kysyis vaan, että onks sun viinaa? Sanoit, ei, eikö sulla oo sanonut spurku? Mulla on viina loppu! Sori, mulla ei oo viinaa! Sitten se paskoo sen pään. Tai siis... Vielä pahemmin oikeastaan. Paskoo sen pullon pohjan tehden siitä aseen, jolla sit alkaa uhkailee mua ja... Mä hänen karkuun ehkä kovin helposti. Kun mä keräilisin näitä kaikki kamuja, että ai hitto! Mun sormet, niitä oikeesti särkee niin paljon. Ja mun jalkoja kramppaa. Mun jalat on niin muusia, kun mä niinku nojaan niiden päälle. Fuck. Go to the forest and play Slender, they said. It will be fun, they said. Tosi hauskaa! Tää on niin vitun hauskaa, ettei mitään rajaa. Ilolla ei ole rajoja, kun Slenderin raajoja katsomme pornoelokuvasta. Jos olemme tosi outoja. God damn it, että mä oon surkea keksin riimein. Mut jos joku niinku oikeesti... Mä oon ihan varma, että Slenderista on jotain jaoita ja sun sellaista... Sen sellaista. Internetissä, niin... Kuitenkin... Jos joku oikeesti on tehnyt Slenderista jotain tentaakkelipornoa internettiin, niin... Se on vaan ehkä jotain, mitä mä en ymmärrä. Ei sille, että mä haluaisin hirveästi tuomita ihmisiä, mut... Myöskin Five Nights at Freddy'sin kohdalla. Mä oon kyllä nähnyt ne kaikki fur-porno-kuvat ja... Mun jalat! Mä en tunne mun jalkoja! Mä en vittu tunne niitä! Vittu! Kivekset, you are next! Prepare for Dr. MK to come and take your paper piece. Tohtori MK tulee poistaa paperia kiveksistä. Jumalauta, siis mun jalat! Loppuselostuksesta tulee varmaan hirveet bitchaamista siitä, että mun sattuu sormiin ja muutenkin nyt kylmä. Kylmä ilma on alkanut päästä mun takialle. Ja mun jalat tekee koko ajan kuolemaa. MK, miksi teet meille tämän turpa kiinni? Mulla on 10 000 tilaajaa ja vähän enemmänkin. Mä saan tehdä mitä mä haluun. Ei toisin sanoen, hyvät katsojat. Kun alatte YouTubettamaan, niin kroppanne kärsii, mitä enemmän saatte tilaajia. Älkää aloittako tubettamista! Mä en tiedä mihin mä olen menossa. Nyt mä oon kokonaan eksynyt täältä reitiltä pois, mitä pitkin mä olin menossa sen säiliön luokse. Vai onks mä nyt vielä matkalla kohti sitä säiliötä, koska mä ajattelin, että se on sen next kohde. Ja periaatteessa vaan sillä on väliä, että sä aluksi tai mahdollisimman pian meet siihen taloon ja otat sieltä sen lapun. Että jos sen säästää viimeiseksi, niin sieltä varmasti voitais Slenderia.
ja nenä vuotaa ihan saatanasti. Tarvittais joku lääkäri tai joku tähän mun vierään, kun musta tuntuu, että mä kuolen hypotermiaan. Jahas. Ei. Toi oli se shift-varoitus, mikä tuli. Ja mä en tiedä, kuuletteko taustalla liihottavan lentokoneen, mutta se kuulostaa niin mukavan piereskelevältä, että oi, oi, se tuottaa niin kivaa tunnelmaa tähän. Täytyy sanoa, että että mä en tiedä kauan mä enää kestän tätä. Niin mennään. Enten, tenten, teelikamitun, teelikavitun menten. Tänne. Tänne me menemme. Nyt mä aloin kyllä tuntea mun varpaita, mutta loppuosaa jaloista mä en kyllä tunne. The pain, the fucking pain. Mä kidutan itteeni vaikkakin niin pahasti, että mä menetän järkeni ihan kirjaimellisesti. Nyt mä oikeastaan ajan tryhardaa vaan ihan käsittämättömän kovaa. Uskokaa pois. Kolmas kerta todella sanoo. Kaiken kivun lävitse mä kyllä nyt taistelen. Vitut sormist. Vitut varpaist. Vitut mun järjestäni. Nyt vittu. On helvetti irti. Nyt on helvetti irti. Ja kylmä sellainen. Tää on tosi kylmä sellainen kyllä. Tossa on vaan aitausta. Mä en oo vielä siihen tunneliin kertaakaan törmännyt. No siinä on se huolestuttavaa, että mä en oo törmännyt vielä näihin kaikkiin maamerkkeihin, koska se tietää sitä, että mä en oo niinku osannut mennä koko mapin läpi. Toisaalta silloin, kun mä sain sen viidennen lapun, niin mä olisin ehkä päässyt etenemään pikkuhiljaa. Ja siellä se on. Ja mun täytyy muuten sanoa, että tämän pelin Slenderman on se kaikista Slendereistä pelottavin. Mä en tiedä, että pidättekö sitä yksinkertaisen näköisenä ja sillä lailla sanon mielipideasia loppujen lopuksi, mutta mikä on teidän mielestänne pelottavin Slenderman? Mistä pelistä? Että tässä Slender The Arrivalissa se näyttää vähän erilaiselta ja sitten oli se joku Slender-peli, minkä nimeä mä en muista, mutta se oli tosi kauniin näköinen se gameplay. Ja mun pitäisi joskus pelaa sitä kyllä. Että niin. Sielläkin se näytti hieman erilaiselta. Ja vaikkakin se näyttäisi aika samanlaiselta monessa pelissä, niin kyllähän se niinku aina koolta tai tekstuurilta tai silleen vähän eroa, niin kertokaa vaan, että mikä on teidän worst nightmare näistä kaikista Slendermaneista. Jos jotakin niistä, että haluaisi painajaisiin, niin kuka se olisi niistä? Mun tapauksessa se olisi juurikin tuo. Vaikka se ei ehkä välttämättä ulkonäön kannalta ole pelottavimman näköinen. Ootko se vielä siellä? Ootko se vielä? Et ole, no onneksi. Koska mun mielestä täällä oli lappu. Mun mielestä täällä oli lappu, vaikka mä en nyt kunnolla nähnyt sitä. Joo. Se on teleportannut helvettiin. Ja kyllähän se täällä oli. Musta tuntuu, että mä näen oikeasti tänä yönä painajaisiin. Koska, kuten mä nyt on kerran varmaan jo todennut tässä jaksoa aikana, niin tuntuu ihan kirjaimellisesti siltä, kun mä olisin osa tätä peliä. Yhtään sen hypettämättä tai mitään. Tuntuu vaan siltä, että mä oon jahtaamassa näitä lappuja. Jos mä pelaisin Oculus Riftillä, niin varmasti silloin vielä enemmän, mut mä en tiedä, jokin siinä niinku nyt on. Tää olisi vielä pelottavampaa, jos mä olisin niinku ihan tosi tiheän metsän keskellä ja mä en osais ulos täältä. Ja ehkä se, että olisi vielä kesä, koska nyt kun on talvi täällä oikeassa elämässä. Voi vittu! Mene! Mene, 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 mene! Niin tunnelma on ehkä ihan samanlainen, mutta melkein. Vittu, mikä se oli? Mä kuulin jotain ääni just tuosta takaa. Voi vittu. Great. Musta tuntuu, että täällä on joku läsnäolo ja pelissä se nyt ainakin on selvä. Voi vittu.
Äiti! Missä äiti on, kun häntä tarvitaan? No himassa. Pahoittelen oikeesti, jos jotakuta nyt on ärsyttänyt. Tämä sekava ja kiroava selostustyyni, mutta että kyllä. Närhen munat aika vitun ikävä töke. Fuck you. Mä en aio kokeilla tätä uudestaan. Mut joo, mä toivon, että tykkäsit tästä 10 kun spesiaalista. Tää oli todella hermoja koettelevaa. En suosittele kenellekään.